Morjesta Markot! Meikäläinen täällä, mä oon Roope Rannisto ja tässä on teidän kaikkien rakastama Mikael. Löytin äsken Mikukaan 400 eurosta metsiä, että hän ei pysty... Missä se sormus on? Kädessä. Että hän sanoi, että hän pystyy vetämään T-paidan tosta läpi. Ja mä sanoin äsken, että et pysty. Ja mä löytin tästä 400 euron veto, voidaan vetää nyt se tähän vielä kättä päälle. Ja sori, vähän tossa on vähän tollaset kivoa kamaa tuolla lattialla. Mutta 400 euron betsi, mä lupaan äijä, sä et pysty tohon, koska tää tuli tää Miku, tää ajatus oli silleen, että joo, et no paljon vetoa. Paljon betti. Paljon betti, mä pystyn tähän. Mä et, no et kyllä pysty, et millään pysty. Mitä mieltä te ootte? Saako Miku tän sormuksen ton T-paidan läpi? Toisinpäin. T-paita tulee sormuksen läpi. Pränkki! T-paita sormuksen läpi. Heitä tykkäys, jos ootte sitä mieltä, että saa. Ja laita dislike, jos oot sitä mieltä, että ei saa. Marko. Katsotaan. Okei, okay. Haluat sä istua? Istumaan. Ei mä tarvi. Mulla on jo puolessa välissä. Mutta jättää. Niin. Tätä mä sit meinaan. Se on nyt siinä. Sä olit kovin itse varmaan fiiliksiä. On me vieläkin. On meillä tässä aikaa. On meillä aikaa. Mitäs etenä? Ihan hyvin itse asiassa, sä et vaan huomaa sitä. Ei etene mihinkään. Sä oot aika pitkälti, siis silleen niinku... En. Teet itelle sellaista verhoa. Ottakaa siitä vähän tota... Kattokaa tota kehoa. Missä tässä on zoomi? Onks tässä? Siinä on laajapulma, ei se oikein zoomaa. Ei vissi oikein zoomaa. Kun tähän alkoi jännittää sinänsä. Mut ei kyllä oikeestaan. Ei millään alkanut jännittää. Pränkki. Onko meikäläinen 400 euroa rikkaampi? Et. Tää on tällaista erittäin kuolittu kontenttia. Me ollaan muutettu Joonin kanssa tänne. Jos ette tiedä ketä mä olen, niin mä olen siis A-lapsista. Toinen jäsen. Hui, onko vähän jännittää? Onko puoles välis? Onneks vasta puoles välis. Muutettiin tänne, mulla on vähän näitä muuttokamoja täältä vielä, jos näette, ne ei oikein tullut purettua kamaan. Ja pyydettiin tänne Miku ja Masa heitä vähän juomaan kaljaa. Pelaa lautapelejä, oli muuten aivan uskomattoman hyvät pelit. Ja mehän tähän pelattiin, siis me aloitettiin ilta 7 ja lopetettiin 5 aamuyöllä. Niin. Oli erittäin hauskaa. Halo! Mä en halua häviä. Aika säälittävän näköistä nyt. On se vähän. Mut kokeile mikä tuppo tossa. Oho. Joo, hyvä se siinä on. Dogi taas! Maastonakki! Mitä sä saatana siellä? Hala. Kato! Nyt mä sain ton tosta. Fucking no. Ei, hän jaks bro. Löytiin 400 euron betsiä, et se ei saa sitä tosta läpi. Minkä läpi? No sormu. T-paita sormuksen läpi. Nyt vaan kun sä ois silleen nätisti. Kumpi on sitä mieltä, että sen saa? Mä... Miku, tuo aika kädet vähän tärissä. Ei se nyt tähän voi jäädä, meillä on tämän verran takana. Ai tää on tää pahin osas täällä. Otti ihan hirveä kamma. Koiru. Pelattiin siis vaan lautapelejä enää. Ei mitään muuta. Niin, siis. Mä oon hirveä lautapelikrapula. Sitten se oli. Sun pitää, tiiätsä, nyppy. Nyppy. Tää kyllä tuu hirveen nypynypylläkään tuolta. Näyttää aika pahalta, että toi etenee vähän niinku tuolla koko ajan. Ja... ei saakeli. Vitsi. Älä jaks bro! Fuck! Missä on ne pankkeja tuolla? Älä jaksa. Siinä auta muuta. Lähdä. Myyränä poikana sinne, niin laita kortti sisään. Voin laittaa sen puolesta. Ei pysty edes ojentaa. Ei mitään. Me ollaan vaan kuuma. Mitä äijä? Mä ajattelin hakea tästä 7,95 pullopanttina. Joo, mä vähän
Siisti. Kylmäpiireen reaktio. Vitun homo. It's a prank. Rekki!